Joo, rajahelikopteri tässä Gabriella. Joo, tervehdys. Meillä 12 minuuttia vielä lentoaikaa teidän kohdalle. Ja mitkä siellä on olosuhteet, mitä pystyy näkyvyydestä sanomaan. Ja merenkäytöstä ja tuulesta. Tällä hetkellä meillä on tuulen suunta 224 astetta ja noin 15 metriä sekunnissa. Merenkäynti ei häiritse, lähes olematonta. Näkyvyys on yli 6 mailia. Joo, kiitos. Ja minkälainen oliko teille laskupaikka sinne laivalla vai viisauspaikka pelkästään? Joo, meillä on pelkästään pinssauspaikkaa ja meidän tämänhetkinen vauhti on noin 17 solmua.